Aika perehtyä taas vähän Herran sanaan. Täältä Raamatusta löytyy niin hyviä asioita, että tämä olisi oikeasti pakollinen oppiaine koulussa, että annettaisiin Raamattu vapaa, 2 kuukauden Raamattu vapaa, että jokainen saisi luettua Raamattunsa kerran elämässään lävitse. Ja niin kuin on todettua, niin hyvä ihminen tuo sydämestä, tuo julkisen hyvyyden, mitä hänellä sydämessään on, ja paha ihminen sen pahuuden, joka hänellä on sydämessään. Hyvin on paljon tulkinnanvaraisia asioitakin Raamatussa. Niitä ei aina kaikkia ymmärrä, mutta kun pitkään niitä pohtii, niin saa ymmärryksen ja kehittyy semmoinen harkinta ja pitkämielisyys tutkia asioita. Ja nyt ihan oikeasti minä kehottaisin kaikkia siellä kuvaruutujen toisella puolella olevia ihmisiä täyttämään kaikki maailman palvelimet Raamatun tekstivideoilla ja kirjoituksilla. Silloin kun Raamatun tekstejä on siellä kovalevyillä, niin jokaisesta kovalevystä tulee pyhä levy, aivan kuten vanhan liiton aikana, kun Herran henki kierteli kylissä ja kaupungeissa ja toi tuhon niille kylille ja kaupungeille, joista ei löytynyt yhtäkään uskovaa. Mutta jo yhdenkin uskovan ihmisen löytyminen sieltä kaupungista säästi tämän kyseisen kaupungin ankaralta tuholta. Samoin kuin yksikin Raamatun lause jossain palvelimen kovalevyllä voi sen kovalevyn tuholta pelastaa ja palvelin keskuksen. Minä nyt kehoitan teitä lukemaan sanaa ja kertomaan kaikkia, mitä te sieltä löydätte, ja kirjoittamaan omia mietelmiä internettiin, niin internettikin siitä tulee sitten hyvä ja puhdas ja synnitön, mitä enemmän siellä Raamatun tekstejä on. Mitä minä nyt teille lukisin? Mennäänkö ihan summan mutikassa tuosta noin katsotaan. Jaha, evankeli Luukkaan mukaan. Johannes Kastajakin esitti Jeesukselle. Johanneksen opetuslapset kertovat kaikesta tästä opettajalle. Silloin hän kutsui 2 heistä luokseen ja lähetti heidät kysymään Herralta, oletko sinä se, joka on määrä tulla vai pitääkö meidän odottaa jotakuta muuta? Miehet tulivat Jeesuksen luo ja sanoivat, Johannes Kastaja lähetti meidät kysymään sinulta, oletko sinä se, joka on määrä tulla vai pitääkö meidän odottaa jotakuta muuta? Jeesus oli silloin juuri parantanut monien taudit ja vaivat, karkottanut pahoja henkiä ja antanut monelle sokealle näyn. Niinpä hän vastasi, menkää ja kertokaa Johanneksella, mitä olette nähneet ja kuulleet. Sokeat saavat näkönsä ja rammat kävelevät. Spitaaliset puhdistuvat ja kuurat kuulevat, kuolleet herätetään henkiin ja köyhille julistetaan ilosanoma. Autuas ihminen, täällä sanotaan sanatarkasti näin, että autuas se, joka ei minua torju. Kokeilkaa uskoontulon ihme, niin te pelastutte.